vaan ihan oikea apassi. Intiaani päällikkö istuva marakassi. Sit vielä tarvitaan joku kitara. Vaskipuhallinkin olis paikallaan. Ne klaverytmin kanssa yhteen hitsataan. Son laittaa lanteet laulamaan ja neljä rajaa sheikkaamaan. Vois kysyä, onko mitään parempaa. Miten niin hä? Haluut sä tietää? Anna kun mä kerron. Kuka on? Siinä on. Tanssivittina voittamaton. On tehtävä sitä mitä rakastaa. Just sitä mistä kiksit saa. Kuka on? Siinä on. Tanssivittina voittamaton. Tää koko paikka täynnä on porukkaa. Ne tulee ton tanssimaan. Kuka on? Siinä on. Tanssivittina voittamaton. Hei, kappa, isi tanssi. Mikäpä muukaan, tanssivittina voittamaton. Sitä on turha hillitä. Se